Moi! Haluatko oppia suomea? Hyvä! Seuraa vain minua ja minun opetusvideoita. Minä olen Jenni ja olen suomen kielen opettaja. Tule mukaan! Tässä videossa opit kertomaan suomeksi, missä olet, mistä tulet ja mihin menet. Aloitetaan vastaamalla kysymykseen missä. Kun haluat kertoa, missä olet tai missä asut, tarvitset päätettä SSA tai SSÄ. Muista vokaaliharmonia. Jos sanassa on vokaali A, O tai U, pääte on SSA. Muiden vokaalien kanssa pääte on SSÄ. Pääte liitetään sanavartalon perään. Esimerkiksi olen koulussa, asun Espoossa. Muista, että joskus sanan vartalo muuttuu, kun siihen lisätään päätteitä. Muista KPT-muutokset. Esimerkiksi sanat Turku ja Helsinki muuttuvat seuraavasti. Asun Turussa, asun Helsingissä. Joskus päätteen SSA sijasta käytetään päätettä LLA tai LLÄ. Esimerkiksi asun Vantaalla, Tampereella, Rovaniemellä. Tai olen kurssilla, metroasemalla, lentokentällä. Valitettavasti tähän ei ole hyvää sääntöä. Pitää vain tietää, tuleeko SSA vai LLA. Katsotaan seuraavaksi kysymystä, mistä sinä tulet? Yleensä tarvitset vastaukseen päätteen STA tai STÄ. Esimerkiksi tulen koulusta, tulen Espoosta. Muista taas KPT-muutokset, jos sanan viimeisessä tavussa on kirjain K, P tai T. Esimerkiksi tulen kaupasta, tulen Amerikasta. Muista myös, että jos sana päättyy konsonanttiin, ennen päätettä lisätään vokaali I. Olen kotoisin Irakista. Joidenkin paikkojen kanssa käytetään päätettä LTA tai LTÄ. Tulen Vantaalta, Tampereelta, Rovaniemeltä. Tai tulen kurssilta, metroasemalta, lentokentältä. Kolmas kysymys on, mihin sinä menet? Vastaus loppuu yleensä pitkään vokaaliin ja kirjaimeen N. Esimerkiksi menen kouluun, menen kauppaan, menen Turkuun, menen
Helsinkiin. Tässä muodossa ei tarvitse muistaa KPT-muutoksia. Joidenkin paikkojen kanssa käytetään taas toista päätettä. Tässä tapauksessa päätettä LLE. Menen Vantaalle, Tampereelle, Rovaniemelle. Tai menen kurssille, asemalle, lentokentälle. Harjoitellaan vielä pari poikkeusta. Ne ovat tärkeitä sanoja. Ensimmäinen on koti. Se taipuu seuraavasti. Olen kotona, tulen kotoa, menen kotiin. Toinen sana on työ. Työstä puhutaan usein monikossa. Olen töissä, tulen töistä, menen töihin. Hienoa! Nyt sinä osaat vastata kysymyksiin missä, mistä ja mihin. Jos haluat opiskella lisää näistä taivutusmuodoista, voit katsoa tämän videon. Nähdään!